No niin, terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. On nyt täällä Italiassa mock-leirillä, eli täällä on aina vuosittain tämmöiset mock-kisat ja mock-leiri. Että viikon ajan reenejä ja kisoja aika tiukkaa tahtiin, niin tää on nyt tää reissu ensimmäinen reeni. Eli ihan normaali sprinttirata kevyellä vauhilla. Maaston nimi Nova Siri. En ollut ennen käynyt täällä, vaikka on tällä alueella ennen kyllä ollut. Oli aika pitkä K-viitoitus, ei vaan ollut kartalla sitä, niin meinas vähän hämääntyä, mutta kuitenkin ykkösväli oli ihan selkeä, ettei tarjottu mitään reitinvalintoja, niin ei tullut sit mitään ongelmia siinä. Tossa oli aika tiukat noi portaat kuitenkin, niin ei ehtinyt ihan hirveästi lukemaan eteenpäin. Kyllä mä tossa jotain vilkuilin, mutta se näköjään myös hidasti vähän ehkä vauhtia. No tossa mä katsoin ihmeen vesipisteen tuolla oikealla, että ennen sitä pitää kääntyä. Se näkyy jo aika kaukaa. Sitten rastille aika selkeä, että tonne vaan kujaan päätyy. Siellä se lippu näkyykin. Kakkoselle olin onneksi ehtinyt tekemään jo suunnitelman. Ja ehkä vähän jopa opettelee sitä ulkoa, niin ei tarvii ihan pysähtyä joka mutkassa. Se on tossa tollasella välillä aika oleellista, kun ei sillä oikein missään välissä ehdi lukee karttaa, niin mitä enemmän sitä on ehtinyt suunnittelemaan etukäteen, niin sitä nopeammin pystyy menee. Voi tulla aika isojakin eroja siinä. No tossa tuo alue kuitenkin näytti vähän erilaiselta, mitä kuvittelin, niin piti vähän tarkistusvilkasta. Mutta sitten aika simppeliä, kujaan päätyy vaan ja kohta lähtee oikealle sellaiset portaat. Tai näitä portaina ollut merkattu, mutta kyllä sen tiesi, että siellä on portaat, kun on tollaisia muureja tollai lomittain. Sitten ajattelin, että rasti on tuossa muurin päässä, mutta se olikin tuolla mikä toi nyt on, katouksessa. Kolmoselle ei ollut reitin valintaa, niin ei tarvinnut pysähellä siinä rastilla. Takaisin vaan samaa reittiä. Ja sitten vähän vilkasi, että miten toi loppuväli oikein meneekään. Siitä vasemmalle ja sitten pitäisi näkyä joku katostunnelityyppinen. Ja sieltähän se löytyikin. Rasti vaan tuli jotenkin vähän yllättävää ajoissa vastaan, että piti vähän katsella ja nyt kun jälkikäteen katsoo, niin olihan se vähän väärässä paikassa toikin. Mutta sitten ajattelin, että no menen tästä katouksesta ylös ja sitten vasta katon valinnan seuraavalle ja se olikin nopeasti katsottu. Oli niin selkeä väli. Sitten piti vähän katsella jo seuraavaa väliä valmiiksi. Olisi se varmaan ehtinyt tuolla ylhäälläkin, mutta ylämäkeen portaissa se on kuitenkin ihan mahdollista lukea karttaa, niin luin sitten siinäkin vähän. No vitoselle ei ollut ihan hirveästi reitin valintaa. Et käytännössä yksi vaihtoehto, että menee samaa reittiä taas, mistä tuliikin. Tuo oli vähän tommonen rasti, että olisi periaatteessa voinut vilkaista määritettäkin, mutta taisin katsoa ihan kartasta, että kyllä se tuolla puolella on. Niin vähän jännitti, että onko se, mutta olihan se. No en ollut ehtinyt sitten seuraavaa väliä ihan hirveän hyvin hahmottaa, kun toi oli aika pienellä kuitenkin kartalla toi alue, niin vähän siinä pysähyin ja katsoin, että joo, kyllä sieltä suoraan pääsee. Sitten oli lopulta kuitenkin aika selkeä, että meni vaan noita portaita vähän ees taas ja sieltä löytyi oikea taso. Sitten tuossa oli just hyvä tommonen pieni tasainen pätkä, että ehti lukee 7 väliä. Siinäkään ei sit loppupeleissä ihan hirveästi ollut vaihtoehtoja. Et tuolta vasemmalta, jos olisi lähtenyt, niin olisi kyllä joutunut kauas alas. Se olisi ollut aika ikävä. Ikävä kyllä, jos sinne olisi lähtenyt. No tässä nyt periaatteessa, jos tosi paljon haluaisi nousua välttää, niin olisi voinut mennä tuolta
yksi kuja vasemmalle, mutta se olisi ollut niin paljon pitempi, että ei siinä olisi ollut mitään järkeä. Tuossa oli hyvin aikaa katsoa kasiväli, joka oli myös aika simppeli, niin tuossa olisi pystynyt kisassa pitää jopa vähän vauhtiakin hetken aikaa. Sitten alkoi kuulumaan tuolta lähtö- ja maalialueelta jotain kuulutusta. Siellä oli joku leiriavajaisseremonia varmaan menossa. Itse missasin sen, kun lähdin vissiin liian aikaisin reenaamaan. No ei se mitään. No sitten ysille. Tuossa olisi voinut lähteä kiertää tuolta vasemmalta, mutta mä en oikein tiedä mitä siinä olisi voittanut. Olisi saanut ehkä nousun vähän loivemmaksi, mutta sitten taas se olisi ollut ehkä pikkasen vaikeampi teknisesti toi suunnistustehtävä, niin luulen, että oli ihan ok valinta, vaikka tulikin näitä portaita ja meinasin törmätä noihin. Nämä oli kyllä pitkät portaat ja ei tässä oikein näiden aikana voinut karttaa lukea, että siinä piti vaan keskittyä juoksemiseen. En tiedä, alkoiko vähän vauhti hyytymään vai näyttääkö vaan siltä. Täällä on aika mäkisiä nämä maastot, jos se ei ole vielä käynyt ilmi. No sitten niin sanotulle tasaiselle oli tossakin kyllä oikeasti mäkeä, mutta portaista pois, eli pystyy alkaa taas lukea karttaa. Siinä oli tulossa taas tollaisia alamäkivälejä, niin halusin sitten hyödyntää tämän ajan ja katsella niitä jo vähän valmiiksi. Ja sitten tässä vielä piti katsoa, että mistä tonne oikein pitää kääntyä, kun näytti jotenkin, että toi talo olisi alkanut vasta tuolta, missä toi keltainen seinä, mutta se alkoikin jo tästä. No tää näytti sitten vähän erilaiselta, mitä oli ajatellut, niin meinasi vähän hämmentyä. Tossa oli toi muuri piirretty seinään asti, vaikka se ei oikeasti ollut seinään asti. Menin sitten kuitenkin ihan kartan mukaan tästä, niin kuin ilmeisesti kuuluisi. No tää oli sillai suunnilleen selkeä väli jo etukäteen, että pari kertaa jouduin tuossa vilkaisemaan karttaa ja vähän hidastaa vauhtia, mutta en kuitenkaan ihan hirveästi. Ja varmaan jo kattelin vähän seuraavaakin väliä tuossa, siinä oli vähän reitin valintaa. Eli tuossa olisi ollut vaihtoehtona lähteä tonne noita pitkiä portaita pitkin alas, mutta mä ajattelin, että täältä loivaa mäkeä juoste on sen verran nopeampi edetä, että menin sitten kuitenkin sieltä, vaikka se vähän pidempi onkin. Ja rastiväliä, joissa mä olin tuolla välillä ihan hyvin, niin, tai ainakin ihan kohtalaisesti, niin ei se ainakaan surkea valinta ollut. Täältä ei ole ainakaan toistaiseksi tullut mitään livelokseja näistä treeneistä, niin vähän vaikea verrata muihin, kun ei tiedä mistä ne on mennyt. Ja sitten tämä kartta-animaatiokin on tämmöinen käsirakennettu. No 12 ei ollut reitin valintaa, että siinä oli kyllä niin kuin hyvin homma hallinnassa, kun oli ollut pitkä tasainen tiepätkä ja sitten tämmöinen selkeä väli vielä siihen päälle. Taas joutui juokseen portaita. Tää oli sinänsä jo vähän tuttu pihaa, kun parkkipaikka oli tuossa lähellä. Tuossa näytti, että olisin kävellyt, mutta kyllä mä luulen, että mä juoksin siinä. Siinä oli vaan niin jyrkkä mäki. No 13 oli taas vähän reitin valintaa. Mä ajattelin, että toi 3 käyrää tuolla vasemman välinnan alussa aika paljon, niin lähdin sitten tämänkin tuolta pikkasen pidemmältä reitiltä. Ja tälläkin välillä oli ihan hyvä väliaika, eli ei ollut ainakaan huono valinta. Ja tääkin tie oli jo sen verran tuttu, kun tota tietä pitkin oltiin menty tonne lähtöpaikalle parkista. Ja olin rastin numero 13 nähnytkin siinä verrytellessä. No sitten mä kattelin jo hyvissä ajoin reitin valintaa 14.
Se oli oikeastaan tuommoinen mun inhokkiväli, kun siinä on sellaisia poikittaisia pitkiä muureja ja sitten pitää jotenkin saada hahmotettua, että mistä välistä pitää mennä. Siinä aina jotenkin silmät alkaa sekoamaan ja ei aina ihan hahmota, mutta tämä hahmotin ihan nopeasti ja valitsin parhaan reitin valinnan. Tuosta oli varmaan aika moni mennyt suoraan noita ensimmäisiä portaita alas, kun oli tullut sen verran hyvä väliaika mulle tähän suhteessa muihin väleihin. Mutta tässä varmaan tärkeintä oli se, että ei lähde tonne oikealle, kun sieltä olisi joutunut kyllä menee kaukaa. Tässä oli vähän näitä portaita ja aika lyhyt pätkä tässäkin tasasta ja mulla ei ollut ihan selkeä vielä toi reitinvalinta tuohon 15 tuossa vaiheessa, että olisi ehkä paremmin pitänyt hyödyntää se tasainen pätkä ennen niitä toisia portaita. Tässä näkyy, että vauhti selkeästi hidastuu, kun luen karttaa. Tällä välillä en vieläkään ole ihan varma, että oliko tämä parempi valinta vai ei, vai oliko nämä ihan tasaisia. Nimittäin tuolta vasemmalta takakautta olisi ollut ehkä pikkasen lyhyempi matka, ei kun pidempi. Mutta sitten olisi säästänyt noi portaat. Nousua silloin olisi tullut suunnilleen samaan verran. Nämä on aina pahoja, kun pitää arvioida, että paljonko portaat hidastaa. No, tässä oli taas sitten hyviä aikaa tuollaisella suoralla tiellä ylämäkeen katsella seuraavia välejä, niin katsoin siinä noin 2 seuraavaa väliä valmiiksi. Oli sen verran lyhyitä välejä, niin siinä ei kauan mennyt niitä suunnitella. Tuohon ei ollutkaan ihan hirveästi tai oikeastaan yhtään reitin valintaa, että ehkä tällä välillä se haaste oli se, että tästä nurkan takaa piti tajuta kääntää tuonne tarpeeksi vasemmalle, että vähän teki mieli lähteä tuonne oikealle menevälle kujalle. Ja lippu näkyykin tosi kaukaa jo. Että sit pystyy alkaa vähän katselemaan, että mihin pitää lähteä rastilta. Siinä joku paikallinen ihmetteli, että mikä on rastilippu, että mitä on tuotu hänen pihalle, mutta toivottavasti toi mun leimaus pelasti, että lippu ei tullut varastetuksi. No tohon oli sitten 17 vähän valintaa, että meneekö tuolta suoraan pujotelle vai lähteekö täältä yläkautta kiertämään. No mä lähdin yläkautta kiertämään ja siinä mä ehdinkin hyvin kääntää jo kartan ja suunnitella seuraavaa vähän pidempää väliä. Niin tästä oli aika sujuva rastilta lähtö suoraan optimireitille. Siinä oli muutama kuollut lintu maassa, ne ei ollut kovin kiva näkyy, mutta no, selvisin siitäkin kokemuksesta. Tällä välillä ei ollut oikeastaan muuta kuin hävittävää reitin valinnalla, että vähän tommonen voi olla aika ikävä tilanne kartanvaihon jälkeen, että jos ei ole ihan ajoissa ehtinyt kääntää karttaa ja miettiä reitin valintaa, niin voi tulla isosti takkiin. Siinä tuli iskä vastaan kevyellä askeleella. No, tää oli tuttua seutua, mutta silti piti olla aika tarkkana, että mistä noi rappuset kääntyy tonne vasemmalle. No, eipä siitä olisi oikeastaan päässyt ohi nyt jälkikäteen ajateltuna oikein mitenkään, kun olisi tullut toi talo vastaan, niin ihan turhaa olin tarkkana siinä suorituksen aikana. No sitten 19 samaa reittiä, mitä lähi ykköseltä kakkosta kohti. Tossa olisi voinut ehkä tehdä jotain analyysiä, että kummalla kerralla meni nopeammin tämä pätkä. Veikkaan, että
että tällä kertaa. Sitten tämä oli taas vähän erilainen, mitä mä kuvittelin, tämä paikka, mutta löysin kuitenkin reitin oikeaan tunneliin. Nyt heittää kepsi aika pahasti, älkää siitä välittäkö. Ja nyt mä tiesin jo valmiiksi, että toi rasti on tuolla vähän se kulman takana. Niin en sit siitä hämmentynyt. Ja no tää oli ihan hyvä väli kyllä mun mielestä, että olisi voinut valita 2 eri reittiä. Olisi voinut mennä tuolta vasemmalta ton porraspuiston kautta enemmän tai sitten tää mun valinta. En osaa sanoa kumpi oli parempi. Varmaan veikkaisin, että aika tasaväkisiä. Sitten seuraavalle välille oli kyllä hyötyä siitä, että oli jo käynyt tuolla rastilla. Et oikeastaan ainut mitä piti tässä katsoa, että pääseekö tuosta niinku rastiympyrän reunalta tonne portaisiin vai onko siinä joku muuri. Et siinä olisi kyllä joku katko voinut olla ympyrässä mun mielestä ihan hyvin. Olisi ollut vähän selkeämpi. No tuttuja portaita sitten vaan alas. Ja samalle puulle kuin viime kerrallakin. Siitä hyvät maisemat. Voi laittaa paussille, jos haluaa ihastella. Oli näköjään suunnitelma seuraavalle rastillekin aika hyvin valmiina, että oli ihan terävä lähtö rastilta. Tossakin olisi ollut 2 vaihtoehtoa, mutta tällä mun reitillä on ensinnäkin loivammat portaat ja toisekseen ei joudu nousemaan metriäkään. Ja varmaan myös pikkasen lyhyempi. Oikeastaan pelkkiä etuja. Sitten seuraavalle välille ei ollut oikeastaan reitin valintaa ja pääsi kääntymään tutulle reitille takaisin, niin se meni ihan sujuvasti. On se tietty aina vähän eri juosta toiseen suuntaan tuttua reittiä, mutta kyllä se joka tapauksessa auttaa. Sitten kattelin, että joo, maali näköjään tulossa, että ei tarvitse enää hirveästi suunnistaa, että kunhan nyt torasti löytää ja sitten vielä maalinkin mielellään. Tossa oli vähän piilossa jotenkin olisi kuvitellut, että toi sininen kohde olisi näkynyt vähän paremmin jo tuon ensimmäisen talon kulman takaa, mutta siellä se kuitenkin oli. Ja tämmöistä täällä Italiassa on tää, että jos järjestää reenejä, niin järjestää sitten tehdä kunnolla, että poliisit paikalla ja tämmönen maalijuttu, jonka läpi saa juosta.